Hyvät kuulijat, torstaina 8. päivä kuluvaa kuuta saimme meitä kaikkia järkyttäneen tiedon, että Jari Nahkanen oli kuollut liikenneonnettomuudessa. Elämän lanka katkesi hetkessä. Jari oli kaupungin valtuutettu, kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja yläasteen rehtori. Me tunsimme hänet energisenä, ahkerana ja toimeliaana ihmisenä. Tänään täällä valtuustosalissa tuolla pianon päällä palaa kynttilä Jarin muistolle. Meidän ajatuksemme on tällä hetkellä Jarin läheisissä ja toivomme voimia heille kaiken tämän tapahtuneen keskellä. Kunnioitamme nyt Jari Nahkasen muistoa viettämällä hiljaisen hetken hänen muistolleen. Hyvät valtuutetut ja viranhaltijat ja yleisö, tervetuloa seuraamaan tätä valtuuston kokousta. Kaupungin valtuuston tämänkertainen kokouskutsu on julkipantu kaupungin ilmoitustaululle ja lähetetty valtuutetuille ja ensimmäisille varavaltuutetuille sekä julkaistu tietoverkossa 21.2.2024. Valtuusto on sitten kutsuttu koolle kuntalain ja kaupunginvaltuuston työjärjestyksen mukaisesti. Avaan keskustelun kokouksen laillisuudesta ja päätän, kokous todetaan lailliseksi. Ja kokous on päätösvaltainen, kun vähintään 2/3 valtuutetuista, eli vähintään 18 on saapuvilla. Ja suoritetaan nimeenhuuto. Talous- ja hallintojohtaja, ole hyvä. Aitto-Oja Markku. Finnilä Harri. Paikalla. Hautakangas Risto. Paikalla. Jelm Jukka-Pekka. Paikalla. Holmström Mikko. Paikalla. Kananen Unto. Paikalla. Kauppinen Katjaana. Paikalla. Myllylä Teija. Paikalla. Nikula Maarit. Paikalla. Niska Maritta. Paikalla. Nypakka Kauko. Poissa. Paananen Teijo. Paikalla. Parttimaa Sinikka. Paikalla. Pekonen Jouko. Paikalla. Peltoniemi Esko. Paikalla. Pietikäinen Tiina. Paikalla. Puputti Vesa. Paikalla. Räisänen Mirjami. Paikalla. Salomaa Raimo. Paikalla. Sikala Katja. Paikalla. Tuohineva Ilmari. Paikalla. Törölä Eino. Paikalla. Vainio Samuel. Paikalla. Vilpola Margareetta. Poissa. Vähäkangas Tomi. Paikalla. Välikangas Aleksi. Paikalla. Joo, kiitoksia. Nuorisovaltuuston edustaja Pinja Huhtala ilmeisesti ei ole paikalla. Joo, eli kiitoksia. Todetaan, että Jari Nahkasen tilalla on Markku Mäkelä. Paikalla. Ja sitten Margareetta Vilpola
Tilalle on kutsuttu Harri Härkönen ja on paikalla. Sitten Kauko Nyypakka on pois ja kukaan varavaltuutetusta ei ole päässyt, joten ja kolmanteen varavaltuutettu ei ole saatu yhteyttä, joten todetaan, että hänen tilallaan ei ole ketään. Todetaan, että kokous on myöskin päätösvaltainen. Siirrytään asialistan kohtaan 2, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ja tarkastusvuorossa on Jukka-Pekka Jelm ja Mikko Holmström. Ja avaan keskustelun ja päätän, valitaan Jukka-Pekka Jelm ja Mikko Holmström pöytäkirjan tarkastajiksi. Siirrytään asialistan kohtaan 3, kokouksen työjärjestys, ja avaan keskustelun. Ja päätän. Todetaan, että kokouksen asialista toimii kokouksen työjärjestyksenä. Siirrytään asialistan kohtaan 4. Joki ICT-osakassopimus. Ja kaupunginhallituksen esitys valtuustolle on, että se kohta 1 hyväksyy liitteenä olevan Joki ICT Oy:n osakassopimuksen. Kohta 2 valtuuttaa kaupunginjohtajan allekirjoittamaan osakassopimuksen. Ja kohta 3 antaa osakeyhtiölain 5/29 mukaisen suostumuksen liitteen mukaisen erityisen lunastusehtoisuuden lisäämiseksi Joki ICT Oy:n yhtiöjärjestykseen. Ja olen pyytänyt talous- ja hallintojohtajaa esittelemään tämä asia. Ole hyvä. Kiitoksia, puheenjohtaja. Tosiaan Joki ICT on koko viime syksyn valmistellut tämmöistä osakassopimuksen ja yhtiön järjestyssäännön päivitystä, jossa vahvistettaisiin tätä in-house-asemaa. Ja siellä nyt esimerkiksi sillä, että osakkeen omistajat sitten lunastavat, jos joku osakkaista olisi lähdössä, niin ensisijaisesti voivat lunastaa sen lähtijän osakkeita. Eli tällä pyritään niin kuin jo ennakoimaan näitä, mitä nyt on tulossa, näitä isoja muutoksia, tai mitä suunnitellaan in-house-yhtiöiden tilanteeseen. Eli siellä on hallituksen, valtakunnan tasolla hallitus on suunnitellut tämmöistä, että pitäisi aina olla vähintään 10% omistus. Ja sitten tämä asettaa erilaiset in-house-yhtiöt hyvin erilaiseen asemaan, koska siinä sitten 10%, yli 10%, niin siinä ei kovin montaa omistajaa voi olla, kun se yli 10% vaatimus käy jo mahdottomaksi. Mutta tällä tosiaan pyritään niin kuin vahvistamaan tätä, ja sitten tämä osakeyhtiölain suostumus tähän lunastusehtoisuuden lisäämiseen, niin se on sellainen asia, josta lopulta päättää Joki ICT:n yhtiökokous, mutta siihen tarvitaan jo etukäteen omistajien suostumus, että yhtiökokous sen päätöksen voi sitten sinne yhtiöjärjestykseen tehdä tämän muutoksen, eli juuri tätä samaa lunastusta, että osakkaiden asemaa vahvistetaan, niin tulee tämmöinen lunastuslauseke. Joo, kiitoksia. Avaan keskustelun. Ja päätän. Kaupunginvaltuusto hyväksyy hallituksen esityksen. Siirrytään seuraavan asiaan, eli sivistyspalveluiden talouden käyttösuunnitelma 2024. Ja kaupunginhallituksen esitys valtuustolle on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle talousarvioon 2024 tehtäväksi sivistyspalveluiden käyttösuunnitelman mukaiset määrärahamuutokset vuodelle 2024.
Minä samalla tavalla olen pyytänyt talous- ja hallintojohtajaa esittelemään tämänkin asian. Ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Tosiaan viime syksynä kun, tai joulun alla, kun valtuusto hyväksyi talousarvion vuodelle 2024 ja taloussuunnitelman vuosille 2024-2026, nämä sivistyspalvelujen ja kaikkien meidän palvelujen säästötoimenpiteet, joilla taloutta tasapainotetaan, niin ne oli sinne euromääräisenä kirjattu. Mutta sivistyspalvelut, kun suunnittelevat asioita näin vuoden alussa, niin silloin vahvistettiin se sama osana tilinpäätöstä, että nyt sitten sivistyspalvelut kohdentavat aidosti ne säästöt, mitkä sinne täytyy tulla. Ja nyt sitten, kun tämä tehdään tällä tavalla, niin se täytyy määrärahamuutoksena hyväksyä. Se on sen prosessi, kun se on kerran hyväksytty. Ja nyt niin kuin ne, mitä silloin tehtiin kirjoituspöydälle ja mitkä nyt sitten on niitä todellisia kohteita ja kohdennuksia, ne eivät koskaan täsmää aivan täysin. Ja sen takia nyt täällä on näitä sivistyspalvelut tehneet näitä kohdentamisia oikein. Eli esimerkiksi varhaiskasvatuksen kokonaissäästöt ovat reilut 50 000, eli 50 938 euroa. Ja sitten tuolla opetuksen puolella niin säästöt ovat pikkusta vaille, tai siis vajaan 300 000 tai 240 500, jos ollaan ihan tarkkoja. Ollaan tarkkoja. Ja sitten kun siihen otetaan vielä lukiokoulutuskin mukaan, niin 295 500. Ja vapaa-ajan palveluissa 25 000 säästöä ja 5 000 lisätuloja. Ja sitten meidän opisto, eli Jokilatvan opisto, niin säästöt reilu 26 000. Ja kun nämä kaikki lasketaan yhteen, niin 402 686 euroa. Ja nämä on nyt tosiaan kirjattu meillä ohjelmaan, eli talousarvioon, ihan sinne meidän taloushallinnon ohjelmaan tässä muodossa, kuin ne ovat sivistyslautakunnalta tulleet. Eli ne, mitä on viime syksynä tehty ohjelmaan kirjauksia, että saatiin kaikki tuloslaskelmat ja kaikki laskettua talousarvioon, niin ne on ensin purettu pois ja sitten nämä on pistetty sinne tilalle ohjelmaan. Et ohjelma vastaa nyt sitten tätä päätöstä. Joo, kiitoksia. Avaan keskustelun tästä asiasta. Vesa Puputti, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. En se kummempia muutoksia, mutta vähän tuohon yläkoulun osalta, kun tässä oli tämä oppimisen tuen siirto tuonne koululle, niin ehkä vähän selvennyksenä, että tämähän aikoinaan perustettiin tämä oppimisen tuen yksikkö sivistyslautakunnassa vähän niin kuin sillä lailla, että perusteluna oli, että saatiin yläkoululla niin kuin työrauhan turvaamiseksi, kun siellä oli näitä sijoitusperheestä olevia lapsia, niin siellä oli vähän rauhatonta ja aiheutti koko koululle vähän niin kuin hankaluuksia. Niin tämä perustettiin sitten ja sijoituspaikkana sitten oli tuolla Leena Lampereen lähellä olevassa kiinteistössä. Ja Sitten aina puhutaan, että kun niistä saadaan kotikuntakorvaukset. Mutta pitää niin kuin oikeasta sen verran, että tämä OTY ei tarkoita, että se on ainoastaan sen takia, että saataisiin ne kotikuntakorvaukset, vaan nämä oppilaat, vaikka nämä olisi yläasteen piirissäkin, niin se kotikuntakorvaus tulee. Että olipa ne sitten missä vaan, ja se on kuitenkin suurin piirtein 7500 pyöriästi on kotikuntakorvauksen osuus, että kuitenkin kun on useampi henkilö töissä, niin pitää niitä olla sitten niitä oppilaitakin siellä aika paljon, että niin kuin saadaan katettua ne kulut. Mutta en missään nimessä tee esitystä eikä muutoksia tähän, mutta että halusin tuoda tämän niin kuin selvennyksen, että mistä on kyse. Kiitos. Kiitoksia Vesalle tuosta selvennyksestä. Markku Aittoja, ole hyvä. Tuosta vielä mainitsemasta asiasta varmasti silloin alkutaipaleilla on asiat just mennyt näin.
erinomaisesti. Viimeaikainen data kertoo varmaan sitä, että onko kotikuntakorvausten osuus sitten siitä kustannustaakasta vähän ollut aleneva. Ja varmaan sen takia, kun kaikessa muussakin täällä joudutaan aika rajojakin kohteita ottamaan säästölistalle, niin luonnollisestihan siinä on kysymyksessä säästömuiden joukossa. Hyvä yksikkö, ja Vesa mainitsikin perusteet, miten se on perustettu, mutta tämä kunnan tilanne, niin varmaan perusteet on kestäviä tässäkin suhteessa. Joo, kiitoksia Markulle. Ei ilmeisesti muita puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy tuon hallituksen esityksen. Ja näin meidän lyhyt valtuuston kokous on tällä kertaa käyty ja todetaan, että valtuuston kokous on päättynyt.